ammattilaisten taajuudella Radio Novan Yöradio by Mercedes-Benz. Yhteistyössä Pohjola-vakuutuksen A-vakuutuspalvelut. Hei, meillä on semmoinen tilanne päällä, että Jarkko Pärssinen, business lead ajoneuvovakuuttamisen puolelta Pohjola-vakuutuksesta on puhelimessa. Terve Jarkko. Moikka moi. Jos me puhutaan kuitenkin siitä, että kun tänäänkin illalla kun ajelin töihin, niin kyllä näkyy hirvittävä määrä vielä autoja liikenteessä ja raskasta liikennettä vielä tietenkin siinä sitten kaveriksi. Niin miten sä sanoisit asiantuntijana, että minkälaisia vahinkoja ammattiliikennekalustolle sattuu eniten nimenomaan niin kuin raskaalla puolella? No, kaikkein yleisimpiä ammattiliikenteelle sattuvia vahinkoja on tämmöiset auto- ja hinauspalveluvakuutuksista korvattavat vahingot. Ja tällainen vahinko tapahtuu esimerkiksi silloin, kun ajoneuvon matka keskeytyy vian tai vaurion takia ja tien päälle tarvitaan hinausapua. Ja toisiksi yleisimpiä vahinkoja on sitten erilaiset liikennevakuutuksesta korvattavat törmäykset toiseen ajoneuvoon tai omaisuuteen. Ja kaikkein yleisimmin näitä törmäysvahinkoja sattuu yleensä niin kuin matalalla nopeudella, esimerkiksi silloin kun ajoneuvoa pysähdytään tai lähdetään liikkeelle. Ja kaikkein yleisimmin tämmöinen törmäys sattuu silloin, kun ajoneuvoa peruutetaan. Ja sitten yksi tämmöinen törmäystilanne, jonka suhteellinen osuus kaikista vahingoista korostuu ammattiliikenteessä, erityisesti kuorma-autojen kohdalla, on kaistanvaihto oikealle. Ja mä uskoisin, että tämä liittyy nimenomaan niin kuin näkyvyyteen. Okei, tosi mielenkiintoista. Onko näissä asioissa sitten vuosiaikaeroja? Joo, että kaikkein eniten vahinkoja sattuu talvella, erityisesti tammi-helmikuussa, ja silloin sattuu eniten kolarivahinkoja ja tämmöisiä hinausta edellyttäviä tien päälle jäämisiä, ja tienpinnan liukkaus, lumisuus ja lumisateet lisää olennaisesti tätä liikennevahinkoriskiä. Ja kaikkein vähiten vahinkoja sattuu sitten kesällä, ja tietyillä vahinkotyypeillä on tämmöisiä omia sesonkiaikoja. Esimerkiksi lasivahinkoja sattuu eniten keväällä, ja hirvivahingoissa on selkeä piikki aina marraskuussa. No, täysin ymmärrettäviä varmasti molemmat, mutta onko mitään asiantuntijan vinkkejä siihen, että miten näiltä vahingolta voisi sitten välttyä? Koska näähän koskee meitä kaikkia, meitäkin, ketkä ovat raskaan liikenteen kanssa liikenteessä. Se on ihan totta. Se on ihan totta, ja ylipäänsä kaikessa ajamisessa on tärkeää muistaa nämä liikenneturvallisuuden perusasiat. Esimerkiksi ennakoiva ajotyyli ja riittävän etäisyyden pitäminen edellä ajavaan. Sitten tietenkin riskinoton välttäminen ja ajo-olosuhteiden huomiointi ajaessa. Ja erityisesti niin kuin ammattiliikenteessä korostuu sellainen vaatimus, että sekä tämän vetoauton että peräkärryn tulee olla kaikki ne renkaineen ja jarruineen ja ajovaloineen hyvässä kunnossa ja toki myöskin asianmukaisesti huollettu. Sitten sen lisäksi kuorman tulee olla huolellisesti sidottu ja esimerkiksi linja-autossa tulee olla viranomaismääräysten mukaiset sammuttimet. Ja sitten tietenkin kun ottaa huomioon, että vahinkoja sattuu paljon matalalla nopeudella ja ahtailla tienpätkillä ja parkkipaikoilla, niin erilaiset tutkat ja peruutuskamerat sitten auttaa tässä. Ja tällä tavalla niin kuin keväällä, kun on paljon pölyä ilmassa ja sitten toisaalta aurinko paistaa matalalta, niin matkaan lähtiessä kannattaa varmistaa, että tuulilasi on ehjä ja puhdas.